25 kisa lenkki takana ja hyvä välillä nää mangot tästä naamaa. Tässä on vähän yli 4 kiloa mangoja. Mä puistelen tässä vähän taateleita. Pikku snäkki tässä. Pari dragonfruittia naamaa. Nää ei oo kyl mitään mun lemppari hedelmiä, mutta nää on hyviä silloin tällöin syötynä. Nää onkin semmosia miedonmakuisia, ei oo mikään makein, maailman makein hedelmä, mutta hyviä on silti. Hyviä on. Ja kannattaa valita yleensä aina nää kaikkein rumimmat hedelmät. Ne on yleensä kaikkein kypsimpiä ja silloin no, hedelmät on myös parhaimmillaan. Tässä on päivällinen. Riisinkeitti täynnä riisiä. Porkkanoita pilkottuna. Tuossa on pari lisää. Muutama ja napostelija tuossa. Sitten tässä on maapähkinöitä. Niitä mä napostelen varmaan vähän lisää vielä. Simppeliä safkaa, mutta maistuu.